Tiesitkö, että maatalousluonnon ja maisemanhoitosopimusten aloille on myös haettavissa yksivuotisia toimenpiteitä? Yksivuotiset toimenpiteet on kunnostusraivaus, aitaus ja petoaitaus. Käydään nyt läpi, missä tilanteissa näitä tukia voi hakea. Kunnostusraivaus tulee tarpeeseen silloin, kun on sopiva ala ympäristösopimukselle ja kunnostat sen ennen laidunnus- tai niittohoitoa. Raivaus tarkoittaa tässä tapauksessa isompaa puustonraivausta, ennen kuin alaa voidaan hoitaa laiduntamalla tai niittämällä. Kunnostusraivausta ei saa kuitenkaan sekoittaa ylläpitoraivaukseen, joka kuuluu sopimuksen vuosittaisiin toimenpiteisiin laidunnuksen ja niiton lisäksi. Jos ylläpitoraivausta on laiminlyöty, ei alalle voida myöntää kunnostusraivauksen tukea. Tukea ei voida myöntää myöskään ruovikon, vadelman, horsman tai muun sellaisen niittoon. Jos kuitenkin alalla on sellainen tilanne, että sopimuksessa olevalle lohkolle on jäänyt paljon tihekköä suunnitellusta hoidosta huolimatta, niin tukea voidaan myöntää tapauskohtaisesti myös vanhoille sopimusaloille. Myös elälojen vaihtuminen lohkolla saattaa vaatia kunnostusraivausta. Kunnostusraivaus tulee mainita ja perustella myös lohkon hoitosuunnitelmassa. Tukitaso on 450 euroa hehtaarille ja tuki maksetaan kokonaisuudessaan toisen maksuerän yhteydessä. Kunnostusraivaus tulee olla tehtynä seuraavan vuoden huhtikuun loppuun mennessä mutta jos syystä tai toisesta kunnostusta ei ole tehty, niin tue voi kuitenkin perua 15. toukokuuta asti. Jos uusi ala kaipaa aitaa eläinten laidunnusta varten, niin siihen on mahdollista saada aitaustukea. Aitaustukea voi hakea myös kunnostustarpeessa oleville aitauksille vanhoille sopimuslohkoille. Aitaustoimenpiteeseen on tullut muutos vuodesta 2024 eteenpäin. Jos ala aidataan kokonaan ympäri neljältä sivulta, niin tuki maksetaan hehtaareiden mukaan 1500 euroa hehtaari. Jos ala aidataan vain osasta lohkoa, niin aidan metrimäärä suhteutetaan maksettavaan tukeen. Ruokaviraston sivulta näet tarkemmat tiedot ja laskukaavan tuen maksamiseen. Tämä tarkoittaa sitä, että jatkossa myös niin sanotut pätkäaidat on sallittu korvauksen piiriin, esimerkiksi niemeke aidataan mantereesta erilleen. Jos tukea haetaan vesistön viereisille lohkoille, niin vesistön reunaa ei tarvitse aidata. Aita voi myös mennä osittain tukikelvottoman alan puolelle, jos maasto sitä vaatii. Huomioithan, että aitaustukea ei kuitenkaan myönnetä, jos aita on tilapäinen. Tukea ei myöskään saa laidunten lohkottamiseen tai mökkialueiden aitaamiseen. Rakennettavan aidan tulee olla kiinteä, jotta se kestää koko sopimuskauden ja aidassa tulee olla vähintään tolpat ja kaksi lankaa tai verkko. Aitaustoimenpiteen tarve tulee myös olla mainittuna hoitosuunnitelmassa. Ilmoitathan tukihaan yhteydessä aitauksen metrimäärän ja muistathan hakea tukea kaikille lohkoille, jotka kuuluu aidattavaan alaan. Jos petotilanne alueellasi muuttuu, niin voit hakea petoaitausta, mutta alueella ei ole tarvinnut tapahtua kuitenkaan aiempaa vahinkoa. Petoaitaustoimenpidettä ei tarvitse olla eriteltynä hoitosuunnitelmassa, koska sen tarve voi tulla yllättäen. Aita tulee tehdä riistakeskuksen ohjeiden mukaisesti, ja sen tulee kiertää koko ala, jotta pedolla ei ole pääsyä sopimusalalle. Korvaus on hehtaarikohtainen 2400 euroa hehtaari, joka sisältää työn ja materiaalikustannuksen. Elykeskukseen tulee myös tehdä selvitys materiaalien hankinnasta. Ja vielä muistutuksena. Aitaukset tulee olla tehtynä vuoden loppuun mennessä ja raivaukset hakuvuoden seuraavan huhtikuun loppuun mennessä. Lohkoilla voi toteuttaa jokaisen yksivuotisen toimenpiteen vain kerran sopimuskauden aikana. Toimenpiteet tulee myöskin toteuttaa hakuvuonna. Muistathan varmistua siitä, ettei lohkoilla ole kaksinkertaista rahoitusta, jotta tuki voidaan myöntää sinulle. Kiitos kun katsoit. Jos sinulla heräsi kysymyksiä, niin olethan yhteydessä elysi ympäristösopimuskäsittelijöihin.